Potkunyrkkeilyä K1-säännöillä 3 kertaa 3 minuuttia ja alle 81 kiloa. 2 arvokisamitalistia vastakkain. Vantaan Miika Lumilampi kohtaa Viron Aleksandr Perniakovin. Miika nähdään ekaa kertaa Fight Festival Kehässä. Mä ainakin itse odotan tätä tosi paljon. Ja näin meillä on ottelijat Kehässä. 2 kokenutta, taitavaa kamppailijaa, molemmat MM-mitaleilla viime vuonna. Virolaisella 41 ottelua, joista 35 voittoa, todella hyvä rekordi. Miikalla hieman enemmän ottelut, 53, joista 39 voittoa. Virolainen nuoresta iästään huolimatta saanut aika monta matsia vyön alle. Kyllä joo, ja ammattilaismatseja on myös jo useampi, että otellut Liettuassa, Venäjällä ja ympäriinsä. Ja näin ottelijat ovat kätelleet ja kehätoveri Sami Savo komentaa heidät turkkiinsa. 3 minuutin erää edessä. Ja ensimmäinen erä käynnistyi oikealla. Eli nyt selin kameraa kohti valkoisissa housuissa Suomen ja Vantaan kamppailukeskuksen Miika Lumilampi oikealla. Mustissa housuissa, punavalkoisissa raidoissa Viron Aleksandr Perniakov. Nopeita liikkeessä on nääkin miehet, vaikka isoja on. Ja... Kyllä. Tämä on tämä Garant-seura, jota tämä Perniakov edustaa, niin ehdottomasti Viron ykkösseura potku-tainyrkkeilyssä. Sieltä tuli just näitä tainyrkkeilijöitä ja K1-säännöillä niin tosi vahvoja kavereita. Ja selkeästi Lumilampi yrittää pitää pidempää etäisyyttä ja lyönneillä avaa ja sitten nopeita alapotkuja käyttää. Ja sieltä tulee kyllä hyvää kiertopotkua yläkertaa kanssa. Nämä on molemmat tosi hyviä ottelijoita ja nopeita sarjaansa. Todella iloisen näköistä kamppailua. Ja kun molemmat ottelijat on kuitenkin käynyt näitä amatööriturnauksia läpi, ne on tottunut ottelemaan 3-eräisiä otteluita, vaikka nyt onkin minuutin erässä kestoa enemmän kuin amatööriturnauksessa, niin on totuttu pistää 3. erässä paljon työtä peliä. Että tässä ei sillä lailla alussa kuitenkaan varsinaisesti laiskotella ja lintsailla. Kyllä joo, siinä pitää lähteä jo hyvällä tempolla eka kierää, että muuten on, jos lähtee tunnustelemaan vaan, niin saattaa äkkiä hävitä se erän kaverille. Ja sitten jos on vain 3 erää, niin ei auta yhtään erää hävitä. Et siinä on aina kuitenkin erän takana, jos erää hävinnyt, niin pisteen laskussa. Että vahvoja lyöntien vaihtoja myöskin siinä, että ja tässä siis punaisissa hanskoissa ja valkoisissa housuissa Suomen ja Vantaan Miika Lumilampi ja oikealla mustissa housuissa ja sinisissä hanskoissa Aleksandr Perniakov. Et nuoresta iästään huolimattahan Perniakovilla on jo tosi vakuuttavat meritit myöskin jo aikuisten sarjoista. MM-pronssia viime vuonna juuri K1-säännöillä ja 2007-2008 voittanut nuorten Euroopan ja maailmanmestaruudet. Jos ottelijoiden tyylejä vähän vertailee, niin Perniakovilla on vähän tämmöinen rauhallisempi tainyrkkeilytyylinen askel, kun taas Lumilampi liikkuu hyvin varpailla ja päkiöillä ja on enemmän tuon nyrkkeilijäoloinen jaloiltaan, että oikein kevyttä ja nopeata liikettä. Näin ja siinä lähtyy vähän niin kuin hakee Superman-lyöntiä virolainen, mutta jätti sen kesken, kun Miika otti etäisyyden pidemmäksi. Siinä vaihdeltiin hyvin alapotkuja, että vedettiin vähän potkusta vuorotelle ja vaikka vielä kumpikaan ei onnu, niin kyllä ne tuttuu tapaa kipeitä tekee, että katsotaan sitten mille 3. erässä tuntuu. Hyvät lyönnit oli Miikalla siinä, oikein vasen suora. Joo, ja ne lähti aika yllättäen, että ei mitään hirveätä raivon voimalyömistä, vaan enemmänkin sitä hyvää rytmiä. Ja hyvä, tosi nopea etumaisen ja alapotku ja vartalopotku perään. Ja näin saatiin ensimmäinen erä päätökseen. Mitäs Jaakko olet mieltä, kumpi voi erän niminsä? Kyllä mä luulen, että se tulee punaiseen kulmaan, eli Lumilammen Miikalle tää erä. Että vaikka kumpikaan ei mitään pahoja tällä ja päässyt antaa, mutta kyllä se tahtipuikko oli suomalaisen nyrkissä. Miika oli aktiivisempi ja sai muutaman terävämmän selkeämmän osuman kuvastustoja. Joo, näin se on. Ja näin käynnistyi ottelun toinen erä. Ja tässä siis valkoisissa housuissa ja punaisissa hanskoissa Miika Lumilampi ja mustat housut, siniset hanskat Aleksandr Perniakov, Viro ja Tallinna Garant-seura. Kyllä vähän näyttää sille, että virolainenkin huomaa, että pitää pistää vähän lisää vauhtia, mutta ei se auta. Lumilampi kyllä täräyttelee sellaisia alapotkuja tuolta, että tuli vielä tonne takajalla etupuolelle ja se tuntuu tosi ilkeälle. Siellä on jalka jo vähän mustelmilla Perniakovilla, että
tonne kun vetää vielä pari lisää, niin rupeaa kyllä kaveri liike ontumaan. Siinä oli vähän alas tuli potku, mutta ei tullut hirveän kovaa eikä ollut tarkoituksellinen. Joo. Ja se kopsahti tänne selostamoon asti, kun alasuoja törmäs polveen. Todella reipasta iskujen vaihtoa tässä toisessa erässä, et molemmilta, ja taas oli se etuman siellä alapotku. Muutama kova etuman siellä alapotku vielä tonne virolaisen oikeaan jalkaan. Rupeaa varmasti liike hidastuu, että todella taitavasti viljelee vantaalainen näitä potkuja. Ja hyvin väisti tuossa virolaisen vastahyökkäykseen. Virolainen ei löydä niinku omaa etäisyyttä samalla lailla kuin puolestaan Vantaan kaveria. Vaikka nuo lyönnit tuolta lähtee, niin kyllä ne käsille tulee ja sitten vastaavasti Lumilampi pääsee lyömään vähän pidemmälle. Ja siinä oli taas yksi etujalan alapotku tuonne Perniakovin oikeaan jalkaan, että se ei ollut ihan niin rassas, mitä tuossa välillä ollut saanut hyvin vedettyä säärellä. Muutama kerran osunut tämä virolainen tuolla vasemmalla suorallaan aika näyttävästi Miikaa. Ja ne on ollut aina tilanteita, missä Miika on potkassa, mutta se etumainen suora ei kuitenkaan ole arsenaalin kovin lyönti, että se ei sitten ole päässyt sen suuremmin tekemään tuohon, että vähän nostanut vaan Miikan päätä, mutta sitten jos siihen tulisi jatkoa perään, niin se olisi sitten eri ja se voisi tehdä oikeasti kipeätä. Kyllä joo, ja sitten on tullut sen verran ylös vielä, että on tullut ihan tuonne leukautta, tullut enemmän tuonne nenään ja otsaan, ja ammattilaishanskolla kyllä, kun sinne leukaa muutaman kerran täräyttää ihan Chappinkin vastapalloon, niin kyllä se tutaa tekee. Ja taas tuli se kova, taas tuli tää kova vasen potku tonne. Aika punainen rupeaa olemaan jo virolaisen oikea jalka. Ja se potkun ajoitus on tosi hyvä, että ne ei ole mitään hirveitä juoksuraivareita, vaan ne on juonittu taas. Nyt se tuli tuonne etujalan sisäpuolella, mutta ne on pikkuvikkeliä ja kyllä ne pikkuhiljaa rupeaa niin tosissaan tekemään kipeitä. Ja toinen ei ainakaan ehdi torjua niitä. Ja kyllä mieluummin reiteen potkussa joku torjunta. Kyllä. No hyvin se virolainenkin vetää noita etujalan pysäreitä vastaan ja oli siinä yksi vihainen takimaisen alapotku. Siinä oli hyvä tuommoinen lyöntiväistötilanne, missä virokaveri veti vastapalloa ja Miika vähän otti takaväistä ja näytti sille, että se osui, mutta ja se hyvä vaan takimaisella alapotku oli Miikalta. Todella iloista isojen miesten potkunyrkkeilyä. Tätä on todella kiva katsoa. Ja kyllä taitavia ottelijoita, niitä on ilo seurata, että melkein mieluummin katsoo tällaista kuin semmoista ihan päätäntämuuksimista, että kyllä niin hyvät ottelijat on hyviä. Ehdottomasti, kyllä. Ja näin saatiin toinen erä päätökseen. Todella vauhdikas toinen erä. Jaakko, mitä sanot? Kumpi vei tämä erä? No mä joudun sanoa samalla lailla kuin ensimmäisen kerran jälkeen, että kyllä mä luulen, että tahtipuikko oli taas suomalaisella, mutta kyllä ehkä vähän tasaisempi tietyllä tapaa, että enemmän teki virolainen töitä, mutta Miikan alapotku näytti tekevän ehkä vähän kipeitä. Se tuli tosiaan sen takajalka aika pari asemaa tälliin. Kyllä. Ja tässä saadaan hidastuskuvaa. Siinä oli etumaan siellä potku. Se tuli just, tää oli se mikä tuli sinne etujalkaan ja siinä oli tää hyvä, yksi näistä hyvistä pysäreistä. Tosi vähän liian takana oli paino virolaisia, että itsekin horretti taaksepäin, mutta pysähtyi Miikan liike myöskin, että oli vähän tuonne 50-60 tilanne, että kumpikaan ei saanut selkeät etuun, mutta tavallaan se sai hyvin kuitenkin puolustettu, ettei Miika päässyt eteenpäin. Ja näin siirrymme ottelun kolmanteen ja viimeiseen erään. Eli 3 kertaa 3 minuuttia ja kolmas erä käynnistymässä. K1-säännöt, potkunyrkkeilyä. Ja tässä Selin ja nyt oikealla valkoisissa housuissa, punaisissa hanskoissa Miika Lumilampi ja vasemmalta tummissa housuissa, sinisissä hanskoissa Aleksandr Perniakov. Ja vauhdikkaasti lähtee taas kaverit liikenteeseen. Miika viljeuttaa etujalkaa. Sieltä on tullut jo alas ja keskivartaloon ja taas sinne takajalkaan. Ja haetaan lyönneilläkin vähän osumia. Mutta tosi hyvin nämä molemmat osaa kyllä katsoa nyt lyöntejä. Et ei ihan hirveästi ole lyönnit osunut. Enemmän on potkulla saatu osumia tässä matsissa. Joo, oli sanomassa just sitä, että kyllä tuolla virokaverilla ylävartalo liikkui tosi nätissä, että Miikan pumppaavat suorat, niin piuhahteli ohi, kun virokaveri teki pientä sivuliikettä. Ja siellä se ylävartalo taas liikkuu ja liikkuvaa. Kun pää liikkuu, niin siinä on vaikea tähdätä lyöntejä. Että ehkä just siitä syystä, niin kuin sanoit, että noi potkut on ollut osuvampia. Kyllä. Mutta kyllä tämä virolaisia, jos haluaisi voittaa, niin pitäisi nyt vähän pistää lisää sykettä ja lähteä aggressiivisemmin ja määrätietoisemmin hakea sitä voittoa. Että nyt mennään edelleen tällä samalla pitkällä etäisyydellä, missä Lumilampi on ehkä vähän kuitenkin osuvampi. Kyllä. Ja siellä Miika haki yläpotkulla ratkaisua, mutta käsi oli välissä siinä virolaisella. Joo, ei tämä virolainen mitenkään niinku huono tai selkään saattamassa. Se ei vaan jotenkaan tunnu löytävän omaa etäisyyttä eikä paikkaa. Että Lumilampi hallitsee niinku etäisyyden selkeästi paremmin. Kyllä joo, Lumilampihan tunnetaan tästä. Se on tosi hyvä liike, hyvä etäisyyden hallinta. Ja just tälleen osaa sitten se liikkeeseen yhdistää näitä
potkuja ja pelaa lyöntejä alle, että saa niillä tilaa niille omille nopeille potkuilleen. Ja tässä sitten Virolainen lähti jatkaa sitten vähän turhan pitkään tuo tilannetta, että siinä Sami Savosta vähän huomauttikin isällisesti, että ihan näin ei kuitenkaan pitäisi otella. Ja saman tien lähtee taas vauhdikas potkujen vaihto liikenteeseen. Joo, mutta ei tässä niinku vaan, oho, se viuhatti läheltä. Siinä oli ihan tarkoitus oikeasti kaataa vastustajaa, mutta Lumilampi luki tilanteen hyvin ja lyönti viuhatti ohi. Hyvä alapotku oli Miikalle ja hyvin väistää kaverin vastahyökkäykset. Hyvä yläkoukku etukädellä. Ja sieltä hakee vahvoja lyöntejä myös Vartalo ja siitä jatkaa ruuvia päähän Perniakov. Että kyllä hänkin edelleen vahvasti ottelussa mukana ja tietää varmasti, että on pisteissä tappiolla ja koittaa sitten survoa tuota noita vahvoja lyöntejä, että joskus saisi vaikka ottelua ratkottua niillä. Ja näin ottelu meni hetkeksi syliksi ja ei muuta kuin ottelet erilleen ja sit jatkuu. Todella herkästi lähti se vahva vartalopotku tuossa Miikalta. Hyvä alapotkukin oli joo. Virolaisella. Ja hyvä uppare siihen perään vielä potkuja. Just tällaista perus Miikamaista, niin kuin todella vauhdikasta iloa silmälle. Että hyvä liike, hyvät kombinaatiot, vauhdikkaat potkut. Saa nähdä, että ehtiikö Virolainen ottaa vielä jonkun raivo loppukinaa paljon jäljellä. Että nyt kyllä pitäisi tehdä jotain, jos jotain aikoo tehdä. Ja näin saatiin ottelu päätökseen, eli 3 erää käyty. Ja kaikki erät meni kyllä suomalaishallinnassa, eli Miika Lumilampi Suomesta ja Vantaan kamppailukeskuksesta ansaitsi kyllä tässä voiton ehdottomasti. The winner unanimously, punainen kulma, red corner, Miika Lumilampi. Ja näin ansaitusti kaikkien tuomareiden näkemys. Voittaja Miika Lumilampi. Jukka Saarinen hävisit maaliskuussa Fight Festival 27 potkunyrkkeilyn ammattilaisen Euroopan mestaruuden. Missä nyt mennään? No kovaa reenattu, että kyllähän se tappio on harmittanut, ruokkinut enemmän reeniä. Reenattu on ja odotellaan, että jos syksyllä saisi uusinnan. Ja miten on matsit lähtenyt liikkeelle nyt tämän maaliskuisen tappion jälkeen? No pari matsia ottanut, että ihan hyvin on lähtenyt kulkemaan. Ja kesä on peruskuntokautta ja jatkuuko ottelut elokuussa vai syyskuussa vai millainen suunnitelma tällä hetkellä on? No vedetään tuo peruskuntokausi ja sitten pikkuhiljaa syksyllä ruvetaan ottaa nyrkkeilyä tai potkunyrkkeilyä.